jumalauta! Vittujen kevää! Terve, terve! Mikä oli? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että... Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on! Tää on lasit päähän, että mä en niinku varmaakaan näe yhtään mitään. Terve! Mikä oli? Poja! Ota toi mun ferkku lainaa, et pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosi, en mä tiedä, onks sulla varaa tankki? Tuu. Saatana!
Ai, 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 ai. I woke up in a new Bugatti. Oh my God, bro. Oh, hell no.